Quack, quack. Quack, quack. Quack, quack. Taas. Joo, ollaan taas kuistilla. Ja lisää Karjalaa, normaal perjantaa jalkaa taas. Aurinko paistaa ruttumakaa tuolla nurmikolla. Tuolla jossain, saatana, onks täällä hyttysiä vittu. Joo, laitoin vähän lisää tonne hiivaa tonne pyydyksiin ja sokeria. Näin. Ei täs kummempaa. Muutama olut on pakkasessa kylmenemässä tässä, kun tissuttelu vaan. Eli neste paastoa. Näin. Että tästä se taas perjantai alkaa. Juopon perjantai. Joo. Tuulee vähän. Saa tuullakin. En oo titikoi niin vitusti. Mutta joo, jatketaan taas, jos luoja suo.